Porissa taas, Italian Riccionesta. Tänään on ollut vähän tämmönen harmaampi päivä, aamulla tuhitti vettä. Lämpötilakin on muutaman asteen pudonnut siitä, mitä se oli tässä aikaisemmilla lenkeillä. Aamulla jäi lähtemättä lenkille, niinpä me korjataan asia ja lähdetään omatoimisesti nytten iltapäivästä sitten tonne sisämaahan päin ajelle. Tervetuloa mukaan! Prosentin nousu. Ei ollut pitkä, mutta ihan tarpeeksi. Tässä pysähdyttiin Verrucchion historialliseen keskustaan vähän pausille. Kysytään tuolta Timolta, se aina jaksat täällä rampata vuodesta toiseen. Monikos kerta tämä on? Kyllä tämä varmaan liki 15 kertaa jo tällä alueella Italiassa. Mikäs tänne niin kuin aina vetää? Kyllä mä näkisin, että tämmöinen kulttuuri, joka liittyy ruokaan ja maisemat ja tämmöiset rakennukset 1200-luvulta, vai mistä tämäkin nyt sitten oli, ja reitit on aivan upeita, mitä täältä pystyy ajamaan. Tiet ei tosiaan ole ihan moitteettomassa kunnossa, mutta eipä tarvitse ajaa omalla pyörällä. Mitä Silpo sitten, sä oot ensikertalainen täällä niin kuin minäkin, niin mitkä se on fiilikset nyt, kun täällä on viikon verta ajeltu? Aivan mahtavaa, ja tosi hienoa, että tässä pääsee välillä aina tällainen Timo Torssin mukana näille omille retkille, jossa on sitten aikaa pysähtyä
Mä en ole kauhean innokas siinä, että ajetaan peräkkäin kielivyön alla, mutta sitten kun pääsee tällä katselemaan maisemia, kuvaamaan ja nauttimaan. Niin me pistetään vähän leipää ja nestettä naamaria ja jatketaan matkaa. Jees, aurinko rupeaa laskemaan ja Ritsione lähestyy. Tässä oli meidän lenkki tänään. Aika tyypillinen mun lenkilleni, eli 80 kilsaa, 900 nousumetriä. Keskinopeus vähän päälle 20. Tämmöisiä lenkkejä mä pystyn täällä näissä maisemissa ajelle. Kiitos kun kattelit. Meinas pimeä tulla, mutta hotellille päästiin turvallisesti. Tää oli meidän viimeinen video täältä Ritsionesta. Pistä kommentteja, peukkuja ylös, jos tykkäät tätä tämän tyyppisiä videoita. Voisi tehdä toistakin. Morjes!